Kyllä. Murha tapahtui täällä eilen. Isompia havaintoja ei vielä ole. On hyvin traagista. Kamalaa. Näin kauniissa paikassa. Kaala paikka. Uhri on 17-vuotias tyttö. Ruumista näkyy, että hän kuoli alle 24 tuntia sitten. Niin meidän täytyy pysyä valppaina. Mutta mikä tahtoo olla tappajan motiivi? En mä sitä tiedä. Ainut epäilty, ketä minulla tulee mieleen, on se pojan kolppi Plöts. Ai se natsi, 20 vuoden takaa. Onko se vapaana? Joo, tappoi 20 vuotta sitten maahanmuuttajataustaisen tytön ja pari kuukautta sitten palasi tänne naapurustoon. Pidätetään se rotta. En tilaa mitään! Yksi puusti. Hei, hyvät herrat, sä oot sinä. Plöts, tapaamme jälleen. Kyllä vaan. Koivan kautta jotenkin. Kuules, viime yönä naapurustossa kuoli 17-vuotias tyttö. Saatko tietämään asiasta? En osanottoni omaisille. Oletko aivan varma? Kuulemme, tiedämme sinun rikoshistoriasi ja... Voi kuule, minä olen muuttunut mies. Minä olen ollut rikollisuuden tiellä moniin vuosiin. Vai niin? Aina sitä sanotaan, että ollaan niin muuttuneita. Kyllä. Tällä kertaa olen tosissani. Nykyään minä vaan elän tällä mökissä. Mutta et tosiaan tiennyt tyttöä. En. Kun sitä paitsi, niitä ilotyttöjähän kuolee täällä päin aina. Harvoin se päivä. Valheita! Sinä teit sen! Sävyttä auki! Mennään tulos! Ähäs, hyvät herrat. Mistä tässä on kyse? Herra Plöts, vannotko vastaavasi minun kysymyksiini totuudenmukaisesti? Kai minun pitää. Näin kautta minut jo tänne asti raahannut. Mainiota. Aloitetaan helpolla. Missä olit viime yönä? Minä nukuin. En usko sinua. Ai, puhutko viime yöstä? Niin jo. Silloin mä treenasin kitaraa pitkälle aamuyöhön. Vähän Metallicaa ja Guns N' Rosesia. Meillä on mun bändin kanssa tulossa keikka tossa parin kuukauden päästä. Tervetuloa vaan. Soitetaan kunnon rock'n'rollia. Eikö tämä niin sanottu bändisi lopettanut tasan 5 vuotta sitten? Tietojemme mukaan rumpani menehtyi täytettyä 27 vuotta ja bändi hajosi. Klassikko. Joo, mutta kato mä löysin uuden. Se on paljon parempi. Vai niin? Kuulen, uskoisin tätä tarinaa sinun mielelläni. Mutta yksi seikka muuttaa kaiken. Joka on. Tämä tyttö oli murhattu miltei identtisen samalla tavalla kuin uhrisi noin 20 vuotta sitten. Kuvat murhapaikalta vastaavat toisiaan lähes täydellisesti. No, sehän on silkkaa sattumaa. Lopetaan valehteleminen! Tietää, että olit sinä takoit tettua. Minä tiedän mistä tytöstä. Hei! Vanhushito! Tässä tää menit tekemään. Selitä. Mä tiedän, että se on se.
Hän on meidän ainut johtolanka. Et voi häntä tolleen Se on aivan sama kuin 20 vuotta sitten. Tämä nyt ei toimi, poika. Minä joudun sinut erottamaan tästä tehtävästä. Se on sinulle parhaaksesi. Mitä? Tämä murha on minun ratkaistavaksi. Minun! Sinä menet takaisin sinne mielisairaalaan! Mä en mene! Tämä on virhe! Kerro meille, miten joudumme pitämään sinut täällä poliisilaitoksella siihen asti, kunnes olet valmis yhteistyöhön. Ei se haittaa. Tuo pitää totella virkavaltaa. Niin kuin tiedät, niin olen lain kuulias kansalainen. Vai vai. Vai vai. Saatko kitara? Mm-hmm.